koko. Okei, moi, mä oon Sani ja kuvaaja nyt Elsa. Ja et me saadaan tää edes YouTubeen, niin Elsa ei halua näkyä tässä kameralla. Mä olen nyt tässä mun huoneessa. Me ei keksitä tälle mitään aihetta, mutta mä varmaan heitän nyt näitä palloja vähän aikaa. Mitä valottaa? Lennäkö ohi vain taululle? Tässä voit vähän kävellä tänne. Ja. Oi, melkein 100. Oh, ei ole vaan hyvää. Palluraa. Sinä. Ei. Pysy. Jee, kuppi. Helsa, haluatko sä koittaa heittää sen ilman, että sä näet siinä? Okei, ei sitä. Nää on tarraavia. Raivolatteella saa. Moikka! Ja mä olin sit Sani. Moi moi!